Me voitimme. Onko muuten Sanna Marin jo lähettänyt video terveiset Vilma Murto Suomi yleisurheilu huippu uusi Euroopan mestari 485. Onko? Onkohan? Ja jos ei vielä ole lähettänyt, kannattaa heti lähettää suurin piirtein tällainen terkku sinne Vilmalle. Vilmaa, me voitimme! Me tytöt voitimme, näytimme koko maailmalle Suomi-tytön korkeuden tandem seipäällä. Kiipesimme yli 485. Otimme voiton. Me voitimme. Me. Vilma. Suomessa on vain yksi pääministeri. Me emme voi yhdessä olla pääministereitä. Minä olen Suomen pääministeri Vilma.